Jees, eli nyt katsellaan tässä Nissan Leafin 21 vuosimallin alustaa, eli täyssähköauto, missä vaihdetaan öljyt. Kyllä, näissä on öljyt. Vaihteistossa on nimittäin alennusvaihteisto, jossa on öljy. Ottaa toi valo tohon avuksi, kun tää on tehty ihmiselle niin hirveän ihanan helpon vaikeaksi. Eli musta levy, musta muoviosa, näitä on 4 täällä. Tää voisi olla helpompaa. Ei olisi mitään tossa. Tää on aika kiva makit. Tossa on tyhjennysaukko ja toi on täyttöaukko. Hirveä homma, siis 6 pulttia ja 4 tommosta klipsua tämmösen levy ottamiseksi irti. Ei oo ajateltu kyllä yhtään. Sitten tuli kauhea määrä hiekkaa ja kiviä. Ja tää sähköauto alakerta nyt on tän kummosempi, että siellä on akku. Ei oo kosketeltu mihinkään kovin isosti. Ja sähkömoottori, alennusvaihteisto, vetoa 2. Tätä tekee. Hankalaa kun tää tekee tälleen niinku kamera toisessa kädessä, niin ruiskuttelin äsken tohon nyt noihin tyhjennys- ja täyttöproppuihin niin brake cleaneri, että saadaan ylimääräiset roskat pois. Sitten pitää avata ensin avataan aina täyttöroppu ja sitten vasta tyhjennysroppu. Miksi? Jos et sä saa tätä auki, niin miksi sä avaisit ton? Näin, tässä on 66 000 pyörineet öljyt Nissan Leafin laatikosta ja tää on täyttötulppa. Tää on täynnä tämmöstä möhnää öljystä. Korjaus äskeiseen, se oli jäänyt sinne laatikon kylkeen kiinni. Mutta tää möhnä mitä näissä oli, niin se oli tämmöstä kohtuullisen tanakan tuoksusta. En nyt tiedä mitä tää on, mutta metallihilua tässä nyt ei vielä ollut. Niin jos tällä öljynvaihdolla tää homma eteni, niin öljy oli, mikä tuli laatikosta ulos, niin oli ton näköistä. Varsin tervettä ja tuoretta. Muuten toi 66 000 pyörinyt vaihteistoöljy haisee aika tanakalle. Hetken aikaa jo melkein luuli, että mulla on käynyt vahinko. No, kaadetaan se tänne unohduksen astiaan. Mikäs kolahus se oli? Kannatti katsoa se kolahus. Se oli se täyttötulpan tiivisti. Näyttäis kuulemma vaihtaa joka kerta. Nyt en lähde 3. kertaa varaosakauppaan. No joo, hyvä. Tää olisi Kikotin korneri, jos mä en näyttäisi tämmösiäkin keksintöjä on olemassa. Eli tonne panee määrä mitään öljyä. Siinä on nyt asteikot, mitä onkin. Ja avaa tämän, niin se hulattaa tänne putkeen. Nyt tässä on pitänyt sattuneesta syystä jatkaa tätä letkuputkea, mutta sinne se menee täyttöaukkoon. Kohta eka litra hurahtanut. Tuolta muuten näyttää se tuore ATF, eli vaihteistoöljy. Sitten tää öljyvaahto on vaan tätä odottaa. Odotetaan, että toi öljy valuu tuolta just letkuputkea pitkin sinne täyttöaukkoon ja alkaa tippumaan auton alle. Tää mikä nyt tippuu, niin on ihan vaan vettä tuolla. Tää on aivan lumijäässä tää auto. Tää on tämmöstä istuskelua. Mä putsasin ton lattia brake cleanerillä. Tippu hyvä aine. Että sitten mä näen milloin siihen rupee tippumaan öljyä. Tuo pohjalevy on siis kiinni 6 tämmöisellä klipsulla. Ja mitä näitä on? 2, 4, 6, 8 pulttia. Voisi olla yksinkertaisesti. Nyt tiedättekö mitä tässä odotellessa on ruvennut tippumaan öljyä tonne autoon. En muuta tulppa paikalleen ja homma puhe.